Moi. Onko sulla nälkä? Haluatko mennä ravintolaan? Tai onko sun jääkaappi tyhjä? Täytyykö käydä ruokakaupassa? Nyt mulla on niin kova nälkä, että mä menen ensin ravintolaan. Tarvitsen ruokaa ihan heti. Mitähän teille saisi olla? Tai oiskohan täällä jotain kasvisruokia? Mitä ravintolassa on? Mitä haluaisit? Kun mä en oikein tykkää pihveistä. Pihveistä. En tykkää pihveistä. Mä tykkään paljon enemmän kasvisruuista kuin pihveistä. Tai jos on joskus oikein mehukkaita pihvejä, tosi mehukkaita, paljon vettä sisällä, tosi mehukkaita pihvejä, sitten mä voin tykätä. Mutta usein mä tykkään salaateista. Oisko täällä pitsoja tai takoja tai hampurilaisia? Mä haluaisin tilata. Mä tykkään hampurilaisista ja takoista. Mut tässä annoksessa on ranskalaisia perunoita. Mä en tykkää ranskalaisista perunoista. Voisiko ne vaihtaa vaikka perunamuussiin, kun mä en tykkää ranskalaisista perunoista? Mä rakastan ranskalaisia perunoita, mutta mä en tykkää ranskalaisista perunoista. Ranskalainen peruna. En tykkää ranskalaisista perunoista. Mutta mä tykkään pitsoista ja kasvisruuista. No, ruokakaupassa. Joskus täytyy kysyä, oiskohan täällä purjoja tai meloneja? Tai oisko täällä sitruunaruohoa? Tai pataatteja? Oisko täällä? Mitä täällä on? No, sä voit katsoa, noi banaanit on tuolla vihannestiskillä. Tuolla on banaanit. Ne on tuolla vihannestiskillä. Mä rakastan banaaneja. Mä siis todella tykkään banaaneista. Mä ostan niitä joka päivä. Mutta tomaateista mä en tykkää. En syö koskaan tomaatteja. No, joskus mä teen mehua tomaateista. Täällä on myös purjoja ja persilioita ja paprikoita. Mä voin ostaa myös omenoita ja porkkanoita. Inkiväärejä olisi hyvä myös syödä aika usein. Ne ovat kai aika terveellisiä. Inkiväärejä. Ja no, mä ostan kyllä myös vähän sipuleita, koska mä tarvitsen sipuleita. Jääkaappi on tyhjä.
Ja sitten kotona, kun me syödään, niin me istutaan tässä ruokapöydässä. Mä katan pöydän. Täällä pöydässä on haarukoita ja veitsiä ja mukeja ja astioita. Me istutaan pöydän ääressä ja ruoka on pöydässä. Tän pöydän ympärillä on lapsia, kaksi lasta ja tuoleja. Kun se ruoka on valmista, niin mä huudan, että tulkaa syömään. Ruoka on pöydässä. Ja mä laitan kaikki lautaset, haarukat, lusikat ja mukit pöytään. Mä katan pöydän. Otatko sä vähän perunoita? Otatko vähän perunoita? Entä lihapullia? Mulla on tässä hyviä lihapullia. Mä olen itse tehnyt. Mä pidän lihapullista, mutta en perunoista. Tässä on vähän karjalanpiirakoita. Karjalanpiirakoita myös. Tykkäätkö sä karjalanpiirakoista? Ota vähän karjalanpiirakoita.